Hyvää huomenta tyypit, kello on tällä hetkellä about 7.55 ja me ollaan 9 aikaa lähdössä hakeen Brunoon. Niin, nyt pitää valmistautua. Täällä ollaan autossa, valmiina lähteen. Sä oot kyllä semmoinen. Se on serpäkäsökkä. Minkä ikäinen toi sua haluaa? Bruno. Siinähän nyt on. Ja Bruno oli hirveä ikävä. Niin oli hirveä ikävä. On ihan kauhean ikävä. Tää on tää niinku... Me ollaan siis jouduttu vaatekaapit tyhjentämään ja täyttää uudelleen. Ja tässä on niinku varastoon meneviä. Oh my god. Siis aivan järkyttävä siivo. Six hours later. Tänään vähän tällainen sateinen sää. Ja hän ei tykkää vedestä yhtään, että saa nähdä miten lenkki sujuu. Nyt kun päästiin kotiin, alkoi joku ihan oma show. Niin, alkoiks ihan oma show? Tää on siis aina kun hän kastuu ihan miten vaan. Käy hän sitten uimassa, suihkussa tai sateessa, niin tää on sama. Niin, onks sama? Sama show. Joo, sama show. Me tultiin Brunon kanssa nyt puistoon vähän kävelylle. Joo, tultiin. Tää puisto on ihan sikakiva. Ja tää on tässä aika lähellä kamppia. Perune. Mennäänkö tonne? Vai siis tonne? Uskallatko mennä? En mä tiedä mitä siellä on. Siellä näkyy vaan opilaukko.